nythän tää meni väärin. Mistähän nyt menikään? Otetaan tää ilmaletku tästä pois. No eihän se sinne ihan noin vaan menekään. Ei tietenkään. Ei jumalauta. No, nyt se on ainakin, nyt se liikkuu, nyt se on niinku irti. Se ei ole ihan kokonaan niinku irti, mutta se ei ole enää kuin sen läpiviennin kohdalla. Siellä läpiviennin kohdalla on aika paljon massaa. Se oli jotain vähän butyylin tyylistä massaa, sellaista puoliksi kuivunutta. Mä tiedän, aika tiukkaan se otti kiinni, et en mä tiedä, voisiko se olla butyyli. Vähän ihme homma laittaa butyyliä ehkä vesitankin alle kiinnikkeeksi. Kun se ei varsinaisesti mikään liima ole, vaan tiivisteaine. Mutta toi on kuitenkin sellaista veitsellä, kun veitsellä se niinku lähtee. Se on vähän sellaista venyvää. Kai se, en mä tiedä. En nyt tiedä mitä se on, mutta jotain se on. Ja nyt toi lähti niinku suurimmista kiinnityskohdista auki. Nyt vaan pitää kientää ja kyllä se siitä nyt irtoaa. Oli se projekti. Toi oikein toi vaijeri. Kyllä mä siinä vaijerilla sain niinku sen kriittisimmän tiukkuuden siitä irrotettua. Et nyt se antoi niinku, sit kun sai käsillä tankista kiinni kunnolla ja käänsi sivulle, niin nyt se antoi niinku periksi sitten, että joo, kyllähän tää on joo, kyllä. Ostin muuten Lidlistä 15 € tällaiset työhaalarit Parkside, mikäs muukaan. Aika hyvät, nyt voi römytä kesät, talvet. Ei tarvi aina liata omia vaatteita. Silleen. Ja nyt on sit myös ostettu tää terä tohon monitoinikoneeseen. Tokmannista 6-7 €. Pääsee irrottelemaan seinää. Kattelin tossa vähän vanereittenkin hintoja. Mä en tiedä mitä vaneria tää niin kun on. Mä en niinku tiedä mitä vaneria tää on, kun ohutta tää on ainakin. Ohutta tää ei, tää on 4. Oisko 4 millistä sitten? Ettei ois 3 millistä. Mut joka tapauksessa kattelin, että 4 millistä koivuvaneria sais
metri 60 kertaa 3 metriä 10. 38 € levy koivuvaneri 4 millistä. Olisiko se 4 milliin hyvä tähän? Sitten jos olisi jotain 3 millistä, niin meneekö se sitten jo joksikin erikoisvaneriksi, erikoishinnalla, en tiedä. Mä luulen, että se 4 milliin on aika hyvä. Täytyy työntö mitata tää. Mut joo. Joo. Ei tästä mitään. Tankkia irti, niin saadaan seinävanerit irti. Jumalauta se lähti. Jumalauta se lähti. Kyllä oli jumalauta purukumi tiukkaa kiinni. Huhhuh. Mut kyllä sitä aika helvetistä siellä olikin, perkele. Joo. Oli silleen, että riitti. Vielä pitää käyttää raukkiksi. Eli pitkiä kalsareita. Pitkikset on raukkikset. Ja villasukki. Nämä onkin Sofian tekemät hienot vintage villasukat. Lähetäänkö postiin? Siellä olisi taas yksi postipaketti. Sun piti viedä mut romanttiseen paikkaan. Mä vien sinut Hartolan postiin. Onko se sun mielestä romanttinen? No on. Niin. En mä oikein tiedä. Mä voin kyllä jättää häkkiin tähän näin peiton alle. Onks mä lihan? Mitä? Onks mä lihan? Et. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Ollaan tässä Ilvesjahdissa. Ei mä missään jahdissa silleen olla, mutta täällä on nähty ilveksiä aika paljon täällä alueella. Ja ollaan tässä pienellä päiväajelulla, niin odotellaan postia, niin yksi paketti on postissa tulossa, niin tultiin tänne mettätielle ja istuskellaan tässä tienposkessa ja odotellaan, jos vaikka ilvestä sattuisi näkymään. Ja mulla on sellainen tietynlainen ilvesten kutsuhuuto. Mä-au! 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 Kohta tulee.
Mä en oikein rakas usko. Ei tää ole uskonut. Niin. Mä vaan ajattelin, että tuo on niinku kissoille tarkoitettu. Joo, se toimii kissoille ja kaikille muille kissaeläimille ja niilolle. Niin. Niilo on puoliksi kissa. Mm. Ihmisen jäljet menee sinne mettään. Mm. Nyt sinne menee joku polku. En oo ikinä kyllä ilvestä livenä nähnyt, enkä sutta. Karhuja oon nähnyt parikin kappaletta tuolla Romaniassa. Hirviä olen nähnyt. Peuroja. Kettuja. Mitä ne on ne pienemmät, jotkut supikoirat tai jotkut semmoset. Ja villisikoja Espanjassa. Aika paljonkin ihan asuntoauton ympärilläkin. Tässä muita villieläimiä. En mä varmaan muita sit on nähnytkään. Susi ja ilves on semmosia, mitä olisi kiva nähdä joskus livenä. Posti toi mulle Victron Orion XS ajonaikaisen laturin, eli DC-DC-laturin. Tää ohittaa asuntoauton oman EBL:n, eli sen Electroblock, joka on siellä kuskin tai repsikan penkin alla sellainen metallinen mötikkä, mihin menee paljon piuhoja ja muuta. Ja ne on noissa vanhoissa 90-luvun, 80- ja 90-luvun taitteen matkailuautoissa aika tehottomia. Tää Victron Orion XS, uudempi malli. Tässä on Orion TR, aiempi malli, ja niitä sai sit eri tehokkuuksiin 10 amperi, 15 amperi, 20 amperi, 30 amperi ja sit taisi olla vielä tehokkaampia. Niissä oli hirveät kuumenemisongelmat ja siinä on TR:ssä on muutenkin se huono, että se priorisoi aina aurinkosähköä. Eli jos aurinkopaneeli lataa, silloin se TR ei lataa. Se aina priorisoi sitä aurinkosähköä niin kuin ensin. Tää XS ei priorisoi, vaan sä itse voit päättää sen, että kuka lataa ja mitä lataa ja paljon lataa. Tää on säädettävä. Tää on siis 50 ampeeria max. Sä voit itse säätää applikaatiolla. Tässä on Bluetooth. Sä voit itse säätää sieltä Bluetoothista sitten puhelimesta, että kuinka paljon sä haluat ajonaikaista latausta. Mä en voi täyttä 50 ampeeria itse käyttää, koska mun Fiat Ducatossa 92 2,5 litrainen diesel. Siinä on tällä hetkellä 45 ampeerin laturi. En mä voi 50 ampeeria syöttää starttiakusta hupiakkuun ajon aikana, kun se söisi starttiakkua. Mutta tässä on se hyvä, että mä voin itse säätää tämän vaikka 20, 30 ampeeria tai mihin vaan ja vähän tilanteen mukaan pelata sitten. Sitten jos on paljon aurinkoisia kelejä, niin mä voin laittaa tämän vaikka 10 ampeeriin tai vaikka kokonaan pois päältä. Mitähän tässä nyt olisi kaikkea, mitä mä nyt mainostaisin tästä. Tosiaan siis tää on ihan uusinta uutta, eli täällä löytyy kaikki akkutyypit, niin kuin on litium-akuille ja AGM-akuille tietenkin. Se nyt on jo ihan itsestään selvää. Ja sieltä applikaatiosta pystyy kaiken säätämään ja asettamaan kaikki asetukset. Ja sitten myöskin tämä tunnistaa sen akun tai auton käynnissä olon, eli ei käy niin, että jos auto ei ole käynnissä, niin tämä tunnistaa, että hei, auto ei ole käynnissä, että eipäs ladatakaan nyt. Ei syödä starttiakkua tyhjäksi, kun auto ei ole käynnissä. Tämä tunnistaa, kun auto käynnistyy, ja tässä on pehmeä aloitus myöskin, että se ei ala heti tunkemaan täyttä virtaa, vaan se vähän aikaa odottelee ja sit vasta. Smart Alternator Compatible Euro 5/6, eli näitä älylatureita, kun on uudemmissa autoissa. Mun ei tarvitse näistä siis välittää yhtään. Tossa on hyvin vähän älyä tossa mun Fiatissa. Avataan sitä ja näytetään vähän millainen tää on. Ja mä muuten kerron sit, mistä tän saa halvimmalla. Tämmönen suht litteä
tosi niinku kevyen oloinen metallitausta. 4 ruuvilla nurkista. Tollanenhan se on. Input, output ja maa. VE-direkti tulee tonne, siellä on liitin. Jos on litiumakkujen käyttäjiä, niin tässä ei ole lämpötila-anturia. Se kannattaa huomioida litiumakkujen käyttäjät. Litiumakkuja kun ei saa käyttää tai ladata pakkasella, niitä saa käyttää, mutta ei saa ladata pakkasella, niin silloin sulla täytyy olla 40 € lisäpalikka Victronin Smart Battery Sense. Eli tää toimii niin, että piuhat menee akun napoihin plus miinus. Ja täällä on kaksipuolinen teippi toisella puolella valmiina. Tää liimataan sitten akun kylkeen tai mihin nyt haluaa, mistä haluaa sen lämpötilan mitata. Ja tässä on Bluetooth. Sitten kun tää saa virtansa siitä akun navasta, sitten kun tämäkin on kytkettynä niin, ja virroissa, niin puhelimessa mennään sitten Victronin applikaatioon. Sieltä paritetaan sitten tämän Orion XS:n kanssa, jolloin tämä kertoo XS:lle lämpötilat ja myöskin tää on sitten tarkempi kertomaan akun varausta ja muuta, niin tää optimoi myös sen latauksen optimille. Tää on paljon tarkempi tää Sense, tää Battery Sense, kun se tulee suoraan kytkennät tonne akun napoihin ja lämpötilat, niin tää kertoo lämpötilan ja akun varaukset, niin tää osaa kertoa tuolle XS:lle, että milloin kannattaa minkäkin verran latailla perustuen niin kuin just siihen lämpötilaan ja näihin. Silloin kun ollaan optimilämpötilassa, niin silloin voi tunkea virtaa esimerkiksi paremmin. Ja sitten kun aletaan olla kylmemmässä, niin se varmaan sitten vähän laskee se lataus tai jotenkin näin, ja kuumassa sitten myöskin. Että siellä applikaatiossa sitten määrität sen pakkasrajan tai sen latausrajan, minkä haluaa, vaikka +3 celsiusta, niin se on aika hyvä varmaan turvaraja. Et silloin loppuu sitten toi ajonaikainen lataus. Ja sitten myöskin siihen toi aurinkopaneelin säädin paritetaan myöskin sitten tohon noin, jolloin se kertoo myös sinne aurinkopaneelin säätimelle, MPPT-säätimelle, että hei, että aletaan olla pakkasen puolelle, että lopetapas se lataus. Et näin se niinku homma toimii. Ja kuulostaa ehkä monimutkaiselta, mutta se on yllättävän yksinkertainen toimenpide. Ja sitten kun se kerran tekee, niin sit se pelittää. Tää on nykypäivää. Tää on uusinta uutta. Tää on paras. Ja nimenomaan aina Bluetooth-versiot nykyään. Niin, ja mistä mä ostin tän? No mähän ostin tän Suomesta. Mä ostin nää molemmat, eli Victron Smart Battery Sense ja Victron Orion XS:n. Mä ostin nää Mikkelin Akku S:stä. Tää ei oo mitenkään sponsoroitu eikä mitään. Orion XS 1212 DC-DC-laturi, 50 amperinen, 295 €. Mun tutkimusten mukaan Suomen halvin. Victron Energy Smart Battery Sense Long Range Bluetooth 39,90. Toimituskulut kotiovelle 5,90. Nämä kaksi tuotetta yhteensä kotiin tuotuna 340 € 80 senttiä. Akku S.fi varmaan. Näähän nyt tosiaan asennetaan sit vasta joskus kesemmällä, kuten Lead Time Lithium akkukin 300 ampeerinen. Täällä on vieläkin tää Litimen nettisivuilla, niin tää sama akku mikä mulla on, Lithium akku 300 ampeerinen 619 €. Mä laitan linkin tohon videon tietoihin tähän kyseiseen akkuun. Pääsette siitä tonne Litimen nettisivulle, niin tsekkaile. Siellä on muitakin akkuja. Mulle tuli tohon akkuun vielä erillinen näyttö. Et siinä on vielä erillinen näyttö sitten, josta näkyy sen akun oma varaus. Sekin löytyy tuolta Litimen nettisivuilta. Ihan. Nää asennellaan tuossa kesällä sitten, kun pysytään plussan puolella kunnolla. Ja sitten kunhan toi Hymeri on tosta nyt
selviytynyt tosta remontista, että kyllähän siinä hommaa on, mutta kyllä se nyt ihan positiiviselta näyttää, että kyllä siitä kalu saadaan varmaankin ja näin poispäin. Että ensi videolla muuten sitten onkin tankkikaasupullo asiaa. Kiitos kun katsoit tämän videon, laita kanava tilaukseen ja nähdään ensi videolla.